Former Thunder, nyt mä se huutamaan siellä mikkiin. No niin. Se huutaa. Siellä se huutaa. Elää kaivan nenää samalla sormella, kun käyvät pärsettä. Tää mä oon tää ihan ylhäällä, täällä on auto. Minä olen keskellä, ei mitään. Olen tässä vitun mökin piirissä. Tai mökissä. Mettää. Jos yksi piknikkimatto siellä se kuopas, mennään kaikki sinne vaan. Mä otan kattila tää pukaa. Keittää riisiä ja perunoita. Missä päin se muuten oli? Eikö sulle tulla ihan oikealla maa? Se on siinä Reckless-ritkestä oikealle tossa. Reckless-ritke ja veneen välillä on siinä semmonen piknikkimatto siellä metäs. Niin tuolla kanjonin tuolla, joo joo. Mä otan meille täältä jotain vitun sokerispreitä syötäväksi sinne piknikille. Mä katson löytyyks täältä talosta vaikka. Ei, Jason on täällä mun luona. Auttakaa. Mitä se pelas? Part 2. Ei saa kiusata, ei saa kiusata. Muuten et saa vesimeloneita. No vittu, ootpa sä hyvä heittää niitä veitsi. Ei oo tullu vähän lekkä. Sulla varmaan ei nyt. Radiopuhelimen voidaan kommunikoida toistemme kanssa. Joo. Joku sä oot Edu menossa sinne. Aa, Eetu varo, se tulee se vitun seisoni tuolta. Mä otin tota ilotulitteita mukaan, voidaan sitten ilotulitteita. Joo joo, pidetään kiinalainen uusi vuosi siellä piknikkimatolla. Niin, joo, mä keitän meille perunoita mun kattilalla vielä. Aistin pannu uupuu tietty vielä. Ja lettupannu. Ai niin, mutta mistä vitusta me saadaan ne vitun polttopuut? Ei me saadakaan. Ei kun niin. Meidän pitää peittää seisoni jollekin, Eetu. Mistä oo? Me ollaan täällä kamarilla kämpillä. Me lähdetään tulee pois täältä. Ah, nyt ootte molemmat siellä. Vittu, mä tein tullut vähän teitä vastaan. Tässä on meloni mies. Ei edes pidä vesimeloneista. Kuka on vittu mua lähti jahtamaan? Jenny perhe. Mä en edes tiedä mihin vittu... Moi! Vittu, täältä tulee porukkaa. Joo joo, mennään kaikki sinne mettään piknikille. Onks tää Jenny meidän kaveri? On näköjiä. Joo, vie Jennykin sinne piknikille. Tarvii staminaa kohta. Tossa on hyvä päätepysäkki, voidaan käydä syömässä vähän suklaata sit välissä. Täällä on tämmönen oma pikku majaa. Luolamiehiä. Mä menen tänne bensa-asemalle ottaa vähän snackkiä vittu. Kanakoevolvio voi leipää. Sieltä juoksee 1100 no chadi. Kaikki on täydessä kasas. Hei, me ollaan kohta perillä ja vielä pieni ajomatka tonne noin tai patikointimatka. Mitä vittu se tapahtuu? Joku meni vähän ähki jonnekin vitu sängyn alle. Chaddy. Ja matka jatkuu. Meiltä puuttuu matkakajari vielä, vittu kaikki tulee messissä. Kaikki vittu yhdessä lössissä vaan iloisena. Ei, jotkut kaksi hylkäsi meidät. Miten mun pitäis näytellä mun perunakeittotaitoja, kun Eetu vaan näyttelee muille sen muskeleita? Eetu, älä käytä kaikkea staminaa heti.
käyn kattoo, onks täällä vielä jotain. Vitu jeti. Täällä tässä on se piknikki matti, mä löysin se piknikkipaikan, jee. Mulla on linkku vehti, että jos tarvii makkaroita, vaikka makkarapakettia avata, niin saa auki. Tänne tuli sädikit sillaille, heitä ilotulitteita. Apetit vitu. Tosta saatte vähän perunoita, jos otatte tota noin. Kiinalainen niin. Uusi vuosi, jee! Sädi otti perunoita, annapas minullekin. Sädi varmaan yhtään, mitä täällä tapahtui. Ei, Jasonikin tulee sen karjutaan sille, se lähtee pois. Mä näytän sille mun steppaustaitoja. Valopilleen. Ei, ei saa. Kuokkavieraita. Et ole tervetullut. Ei, Chadi kuolee! Mä sokasin sen mun taskulampun, varokaa! Älkää ei, se kuolee! Kukas tänne on sammunut? Mitä, tarviiks CPR:ää vittu? Ensiapua. Älä hakkaa minua sillä pikaksella. Tää ei oo Minecraftia, mä en oo zombi. Vaikka muis vihreitä onkin. Ei, Chadi, vetä mun perunoitten katuala! Ei, anna perunat tänne. Vittu! Perunat vittu tänne! Ai ai, teräviä perunoita. Perunat tänne vittu! Nyt pörkälle sä lähetäis bileistä helvettiin! Okei, joku muukin tulee tänne ilmeisesti. Tadaa! Ei! Älä huoli, mun riisit on hyvä ase! Ai, mä en voi enää juosta. Vittu tää pummi alko, tää spurku alko vittuilemaan. Hampe laittaa vittuun ja solmuu sen perunakattila. Ai, Hampe kuoli. Ei, perunat. Ei, juokse mulla perunat. Vittu mene sitä eestä. Vittu äkkiä perunat uudelleen lämmittämään. Vittu keppi löytyy. Voin opastaa tietä. Voin opastaa teitä. Mitä? Mitä vittua? Mitä kaikki vittu kuoli? Me ollaan kaikki kuoltu. Se vaan nyt sääsi jo keittää Jasonille hyvää teetä. Eikä perunatkaan maistunut enää. Vittu. Liian raakoja. Tapaat mun kaverit, saatana. Perkele. Vittu, mulle riitti. Äkkiä me paistaa makkarat. Äkkiä makkaran paistoon. Mä kuuta muin, niin lenne sitä. Ei. Tää tulee apujoukkoi, saatana. Meikä tulee slipukaa tää pellon reunasta ampuu. Olitko vittu jänis, me täällä vai missä? Meikä tulee slipukaa tää pellon reunasta. Vittu jatkot, meidän pitää tehdä uusi makkarapaistokeissi. Joo joo. Vittu, sinne tuli saatana spurkuri ja huomaa kirveen kanssa, niin me ei voi tehdä mitään. Saatana, se oli juonut 3 pulloa kossu ja 5 kalja. Kalja vittu vielä siitäkin otti ja saatana sinne meni meidän riisit ja perunat, voi vittu. Vittu mun perunat, saatana, ei ne ollu hyviä. Oista nyt varmaan muussa tänne sille. Hahahaha.
Mä menen herättää sen kuolella mun unelmasnipulla. Me jätä sille akseekin. Se haisis niin pahalle. Näytä sille, että tässä on se makkara. Tai näytä sille, mistä löytää makkarat. Kun aina meiltä unohtu makkaratikkukin matkasta. Niin unohtu, voi vittu perunat. Ei kun makkarat ei oikein paistu. Ei kun mä menen kattoo, missä Franklin vetää. Musta väriä ei heijasta valoa, niin mä antaisin sille akse, että sille tulisi vähän vilposempi. Frankly! Frankly, mä annan sulle valoa, sä näet juosta täällä metsässä, mennä kuntolenkille. Tää ovi lukko, ei tuu varkaita. Se spurku voi olla missä vaan. Varokaa spurkua. Oi sori Frankli, mulla on liian leveät hartiat sulle. Ilotulitteet. Että ilotulitteet tonne noita. Nyt pidetään bileet Frankli, laita vähän musaakin täältä. Ei kannata, se spurku tuli jo. Spurku is here, vittu! Äijää! Ei saa! Vittu mun Ikea-ovi! Ikea-ovi? Laitaa toinen Ikea-ovi kiinni! Franklin, ala vetää! Syö noi omenat vaikka nassuus! Ja mä otan ikkunat, että vähän tuulettaa tätä paikkaa, että spurku haisee liikaa! Tää aksee tonne tota vähän! Oho! Nyt meni omaa housuun vahingos! Mennään ehkä ottaa vähän appelsiineja näistä puista täällä. Ei vittu, nam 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 appelsiineja. Nam nam nam. Äkkiä. Hirvee kusi jätä vittu. Ei spurku ehti ennen mua vessaa. Äkkiä pois täältä tuu snipukapellon reunas moro. Äkki vittu, onks täällä mitään? Tehän vähän lettui vittu, missä meidän hella on? Ei täällä on hella, tiskataan se äkki vittu tonne noin. Noin noin. Juodaan vähän, maistetaan, onks toi toi lämmintä tos noin. Joo, hyvä on noin. Heitetään liat vittu tolleen, hakataan seinään, lähtee liat irti sit pannusta ja... Ei, sieltä se spurku tulee, että äkki meidän Defu Franklini vittuu tonne saatana appelsiinimehu puistoon. Ota siitä. Ei, älä hakkaa Franklini. Franklini ei anna sulle rahaa eikä töitä. Ai vittu mun lettupannu taata, millä mä nyt teen lättysi. Franklin, älä kuole vielä. Mä hankin sulle ruokaa. Ei tarvi kuole nälkään Franklin. Mistä täältä saa mitä? Tuu pelaa munkaan minipiljardi. Mistä täältä... Mitä täältä voi antaa Franklinille ystävänpäivälahjaksi? Tätä vähän musaa ei... Ehkä se tykkää mun musiikkimausta. Tuo kotitonttu kertoo, että täältä saa paljon hyvää akseen vittu Head & Shoulders siitä yläkerrasta jostain. Niin mitäs näin yöpöyti on jäänyt? Tommonen pornolehti ja mitä täältä löytyy? Ei mitään. Mitäs täältä sängyn vierestä löytyy? Ui vittu, Nokia oli jätetty. Eihän tämmöset boomerit mitään puhelimia osaa käyttää ja... Franklin, älä huoli, mä tuon sulle akseen, mä löysin aksen. Lisää akseekin löytyy. Ilo tuli, että ne pitää tuhlata saman tien, kun nyt on tota juhlimisen paikka, kun vedetään spurkuja turpaa ja niin. Nyt vittu lähettiin, etti se spurku meidän mailta. Vähän ikkuna auki tosta noin ja... Franklin ystäväiseni, missä menet? Franklin, tulen auttamaan sinua. Frankenstein, tuu sieltä kaapistas.
Oot kyllä yks läski, kun saatana tänne sanoo. Eiks tajua, et mä oon sun seläs? Tuu vammane. Oho. En mä ookaan siellä. Aksee. Paksi ei tarvinnu Aksel, minä tarvin. Kiitos. Se spurku lähti tonne. Mä näen, se juoksee tuolla. Kato, spurku vetää tuolla tonne. Joo, moikka. Meikä lähtee telttailemaan äijät. Tähän näin miettii elämää. Eläkepäiviä viettää. Tähän näin kyykiskelemältä. Joo joo, se hyvä tommonen nuotio tuli tossa. Mennään vähän lähemmäksi. Ei liian lähelle, ettei muuten kengät olla sulama. Taputella vähän käsi, tota lähtee kylmät kädet vittuun tästä. Ja joo joo, eikä enää kohta olla lämpöiset ole. Ykkös pari makkaraa vielä ja makkaraa tikkuli uusiees. Sytytetään sitä vähän roihahtaa tolleen noin totartaa niin. Ei täältä makkaroita saa. Kukaan ei tuo Sivasta mulle makkaroita, täytyy lähteä etsimään niitä. Onko vittu pakko jatkaa? Ei vittu sanota, että sattuu mahtoon ihan saatana paljon. Ai nyt tota, käydään täällä naapurustossa vähän koputtelee ovi vittu. Haloo, pääseekö sisälle? Voisiko teillä olla ruokaa mulle? Mennään tosta, on pieni murrito varastu, äkki kroutsata, et kukaan ei huomaa. Ja tästä täältä kaapista löytyy. Oho, ei musta pitänyt homo tulla, vaan nyt tulee ulos täältä. Näin. Joo joo. Täältä me nähdään puutöitä hakkaa, et saadaan tätä nuotio pidetty kasassa ja niin. Ei vittu, se pummi tulee ovesta sisälle. Mitä vittu täällä tapahtuu, ei. Äkkiä tota toiseen asuintaloon, mitäs täältä löytyy? Tuo ruokaa propellori, mä tungen tän sen kurkusta alas. Tonnikala ja banaanei. Äkkiä tota, pitää mennä syömään tänne. Ota pansku suuhun vittu. Tästä täältä saada jotain tuota polttopuiksi silleen, niin täällä on varmaan jossain semmonen polttopuupistekin, mistä voi vaan hakee. Halo. Spurku suuttu taas. Pääseekö tähän penkille istumaan? Ei pääse. Juokseminen alkaa jo yskittää ja tulee verta kohta nenästä, kun ylikunto katot äkkii tuosta tuonne noin. Täällä olisi ollut hyvä paistaa makkaraa, kun makkaratikkukin löytyy. Kato tolleen noin tonne tuikkaseen, niin kyllä makkarat saa hyvin kyytiä. Haluatko sä voita sun leivän päälle? Mulla olisi tämmönen voiveitsi tässä, niin. Ne makkarat on parempia mun mielestä, niin. Mitä? Et sä sitä keinutuoli varaa? Se on mun keinutuoli, hei. Mitä sä teet, hei? Että revittää saatana nauloja irti, muuten hajoo seinät ja kaikki. Mitä sä teet? Älä mene siitä, kun sun housut alkaa kohta palaa, niin. Tuut sä pelaa pokeria mun kätä pöydälle, juomaan vähän kaljaa, meneekö sulle enemmän kuin mulle? Okei, sä oot jääkki vihanen. Äkki pois vittu. Ota banaani helvetti. Tossa noin tuikkastaan sit on makkaratikku ja mennään grillaamaan. Jäätelöäkin saat, jos oot kiltti. Ei spurgu. Nukahit sä. Mennään tota. Te Sammu pystyy. Suunissa käveliä. Sammu pystyy. Kiitos. Mä otan tästä bussia meen Sivasta osta perunat lisää. Mistä täältä löytäis perunakattila? Mistä saa perunoit? Seisy nyt tänne. Maalaan susta kuva.
Vii! Mitäs kärpäsiä siellä nappailet? Ei ainakaan mun taskussa ole yhtään niitä, ei kannata yrittää. Älä nyt oikeesti. Mitäs siellä nyt tapahtuu? Jääkö puntti kiinni aitaan mitä? Hei, toi on epäreilu. Ei oo kauhean pihara parasta lurkkaista sieltä sisälle, niin. Tässä lekkaehtimien välistä, niin. Tuu paistaa makkaraa, vitu väkötti. Jumalauta! Nyt tänne! Mene sitten mennään makkaran paisto tuokio. Hakataan spurguja. Ei, se sai sen pussin takaisin. Vittu, tää jää tähän. Meidän perunat, vittu. Sivasta ostettiin 3 eurolla, vittu 500 grammaa.